Iso joki eteläisellä Pohjanmaalla on joutunut koko maan huomion kohteeksi kuluneiden kuukausien aikana. 17-vuotiaan Neitosen Kyllikkisaaren kotitalossa jatkuvat arkiset aherrukset surun ja odotuksen keskellä. Isä, äiti, 3 sisarta ja 2 veljiä toivovat suuren yleisön kerralla, että viranomaisten ponnistukset johtaisivat tulokseen, petomaisen murhaajan pidätykseen. Suurten etsintöjen tuloksena, joihin koko paikkakunnan asujamisto on osallistunut, on murhatun Neitosen ruumis löydetty, mutta salaperäisyydellään suurta huomiota herättäneen tapahtuman ratkaisu viipyy yhä hautajaispäivän lähestyessä. Kyllikkisaari rippikoulukuvassaan on äidin ajatusten ainaisena kohteena. Raaan murhan tapahtumapaikka Isojoelta Kauhajoelle johtavan maantien varrella yksinäisellä metsätaipaleella on joutunut suoranaisen kansainvaelluksen kohteeksi. Paikalle, josta Kyllikkisaaren ruumis lähes 5 kuukautta katoamisen jälkeen löydettiin maahan peitettynä, on nyt muodostunut polku tuhansien jalkojen painamana. Löytöpaikka sijaitsee noin 150 metrin etäisyydellä maantiestä. Hautajaispäivän aamuna surutalossa vietetään lyhyt hartaushetki. Vainajan arkku nostetaan autoon, jossa seuraavat mukana lähimmät omaiset ja joka suuntaa kulkunsa Isojoen kirkkoa kohti. Yli 25 000 ihmistä on kokoontunut kirkon vaiheille seuraamaan Kyllikkisaaren viimeistä matkaa. Isojoen kirkkoherra Yrjö Alaopas siunaa vainajan viimeiseen lepoon. Kyllikkisaaren valkopukuiset rippikoulutoverit kantavat seppeleet ja kukat kirkosta, minkä jälkeen arkku siirretään temppelistä laskettavaksi haudan lepoon valtavan suuren suruyleisön odottaessa kirkon ympärillä. Kyllikkisaaren vanhemmat ja sisarukset lausuvat jäähyväiset vainajalle, jonka kummulle kertyy suuri kukkaisvuori tulkitsemaan isojokelaisten surua ja kaipausta.